Onko sä ikinä miettinyt, miltä Suomen isoimman artistin päivä näyttää? Niin mäkin. Mun mä en tee siitä mitään. Tervetuloa Suomen aliarvostetuimman artistin päivään. Ei roudareita. Siinä. Hyvässä seurassa. Eli Foni lähti pois. Foni tulee, joo. Nyt on käyty suihkus, freesannuttu, nyt safkaa, sit on keikka. Alkaa kuin pitkälle viedätään, en halua lähteä minnekään. Tässä vaan me 2 myöhällä coming home. Ota easy baby, tää on better show.